Sain syntymäpäivän lahjaksi 2 samanlaista pakettia, jota minulla oli jo ennestäänkin. Mutta aion silti avata. Mitäs täältä tänään löydät? Sehän on... Siellähän on... Täällä piti olla toinenkin pussi. Vähän pienempi. 2 pienempää pussia. Mullahan on itellä jo 1 tämmönen. Mä en olisi halunnut avata. Mä olisin halunnut myydä kirpparilta jotain, mutta mä nyt silti päätin avata tämän. Koska te ette ole nähnyt, kun mä avaan Lego-paketteja. Te olette vaan nähnyt, kun mä oon kuvannut niistä semmosia hienoja videoita. Tässä on ne viitat. Se Jokerin tämä näin. Ja Batmanin oma se sitten tietenkin se viitta. Näin, tämmönen on se. En osannut kuvailla, joten en kuvaillutkaan. Tästä minä olisin osannut kuvailla, koska minulla on näitä aika monta. Jätetään ne tähän laatikkoon siksi aikaa, kun ne niin jää aika tulee. Sitten tässä on tää ohje. Katsotaan millainen se ohje. Sitten tarrat tietenkin. Tämmönen räjähdystarra. Sitten tämmönen